Paju. Nyt ollaan Kuusankoskella tällaisessa kerrostalokohteessa, jonne te olette tehnyt teidän firman toimesta tämmöisen energiatehokkuusremontin tai lämpö tämmöisen remontin. Ja tuolla taustalla, sun taustalla näkyykin tollanen patteristo, tollasia lämpöpumppuja. Niin kerros hiukan, mitä siellä on taustalla näkyvissä. Joo, tässä meillä on tällainen isompi kerrostaloyhtiö. Tämä koostuu 3 kerrostalosta, 81 asuntoa ja 1 yhteinen kattilahuone. Ja lämmitysmuotona on ollut öljy ja maakaasu. Ja nyt sitten niin säästösyistä ja energian hintojen takia niin sitten yhtiö päätyi remontoimaan tätä ja valittiin sitten tällainen hybridilämmitysjärjestelmä, jossa pääasiallinen lämmönlähde on ilmavesilämpöpumput, tuossa näkyy taustalla. Eli niitä on siinä 6 kappaletta ja 130 kilowattia yhteinen nimellisteho. Ja niistä voisi sen verran sanoa, ne on hyvin hiljaisia, niin kuin kuuluu. Kaikki käy tällä hetkellä. Ja kaikki pöhisee täysillä, mutta ei tällä silti mitään hirveätä meteliä ole. Joo, ne on hyvin sukkasilla. Tosin yhtiö teettää siihen vielä pientä karsinaa näkösuojaksi eteen, mutta se on jäänyt sitten varmasti keveämmälle. Joo. Ja tekniikka on silleen uutta, että se on kylmäaineena on tämä ympäristöystävällinen R290 eli propaani. Jaa. Että se on tätä päivää ja niin kuin tuleva aine, että GWP-luku vaan 3, että se on hyvin niin kuin luonnollinen kaasu. Kyllä. Ja hyvänä asiana sillä tekniikalla on, että päästään hyvinkin korkeisiin lämpötiloihin. 75 asteesta vettä tuottaa laitteet. Ja se ottaa hyvin sitten tänne tätä Joo, ja nimenomaan käyttövesivaatimukset kerrostaloissa kierrossa muun muassa, niin se on aika korkea tänä päivänä, niin ei tarvitse sitten muilla energioilla tulistaa sitä. Eli sellainen systeemi tehty tänne ja lisäksi siihen liittyy sitten poistoilman lämmön talteenotto. Eli tuolla on tommonen putki, mikä menee tonne katolle. Joo, siellä menee liuospiirit kaikkien 3 talon katolle ja jokaisen talon katolla on 2 tällaista hydrosellin harjapatteri lämmön talteenottokatosta, jolla on korvattu vanha huippuimuri. Eli nämä on niitä tyypillisiä 60-, 70-, 80-luvun taloja, jossa on ihan vain suoralla puhaltimella puhallettu jäteilma taivaan tuuliin. Aivan. Nyt se saadaan talteen ja hyödynnetty. Joo, se on hyvin yksinkertainen toimenpide poistaa ne vanhat, sinänsä energiatehottomat, paljon sähköä kuluttavat puhaltimet sieltä ja korvata ne tällaisilla tasavirtapuhaltimilla ja sitten niiden yhteydessä on tämmöinen harjapatteri lämmön talteenotto, joka sitten kerää sen jäteilman lämmön talteen ja siirtonesteen avulla tuodaan tonne kattilahuoneessa olevalle lämpöpumpulle. Kyllä. Se on merkittävä tässäkin kohteessa, niin sieltä saadaan koko ajan 70 kilowatin teho. Aivan. Eli aikaisempina vuosina se sama 70 kilowattia ollaan puhallettu taivaalle kesät talvet. Nyt se saadaan kaikki talteen ja aika hyvällä hyötysuhteella. Hei, mennään katsoa sitä pannuhuonetta, että miltä sieltä näyttää. Sehän on tässä ihan vieressä, mutta mennään tonne sisätiloihin lämpimään, niin nähdään, että miltä siellä näyttää. Joo. Pannuhuone on aika suoraan noiden lämpöpumppujen takana ja tässäkin nähdään, että lämpöpumput on voitu kannakoida suoraan talon seinään. Ei tule mitään värinöitä eikä ääniä asukkaille haittaa siitä, että on tänä päivänä aika tasaisesti käyviä laitteita. Tässä näkyykin niin tämmönen hallintayksikkö, missä te sitten myöskin pystytte etäohjaamaan sitä. Joo, tällaisissa järjestelmissä on aina etävalvomot,
missä päästään sitten tarkkailemaan ja tekee kaikki säädöt etänä ihan 24/7, jos jotain tarvetta tulee, ja tarkkailemaan energiatehokkuuksia ja kaikenlaista. Kaikki mitataan tänä päivänä, koska tietysti tällaisia investointeja kun taloyhtiöt tekee, niin on se kiva sitten katsoa niitä numeroita, että mitä oikeasti tapahtuu. Kyllä, kyllä. No siellä sun takana nyt itse asiassa näkyy sitten toi öljy kautta kaasukattila. Kerropas siitä hiukan. Siinä on tosiaan mahdollisuus käyttää joko öljyä tai kaasua. Joo, kyllä joo. Näissä suuremman kokoluokan kattiloissa on tyypillistä se, että ne menee öljyllä ja kaasulla. Tässä taloyhtiössä on ollut molemmat. Ja ne on tää on muistaakseni tää on yli 400 kilowatin kattila siinä, joka on siinä paikallansa. Sitten siellä taaempana, eli tuolla, niin siellä sitten on, kerropas siitä, mikä siinä on. Joo, siinä on Ecoforestin maalämpöpumppu, 100 kilowattinen inverterilämpöpumppu. Ja sen tarkoitus on nyt ottaa se äsken ulkona kuvattu se lämmön poistolämmöstä talteen otettu energia, niin pumpataan siinä korkeampaan lämpötilaan. Eli näissä lämmön talteenottojärjestelmissä niin itse lämpöpumppunahan toimii ihan samanlainen pumppu kuin maalämpöpumppu. Itse asiassa se on maalämpöpumppu. Ja se tälläkin hetkellä tuottaa nyt sen 70 kilowattia tehoa siitä ulospuhallettavasta ilmasta. Et siellä katolla tosiaan kiertää ihan niin kuin maalämpö, vastaava kuin maalämpöneste. Kyllä, kyllä. Tämä on nyt tämmöinen vähän järemmän kokoinen järjestelmä verrattuna omakotitaloon tai sitten sellaiseen pieneen rivitaloonkin. Mutta tämä tietysti osoittaa sen, että tällaisissa isossa kohteissakin, onko se nyt sitten kerrostalo tai joku yrityksen kiinteistö tai mikä hyvänsä, niin tämmöinen hybridlämmityskin on ihan varteenotettava vaihtoehto. Joo, kyllä. Ei siinä sinänsä ole niinku teho- tai kokorajoituksia siinä, että laitteet on tänä päivänä, niitä saa hyvinkin suuria ja sitten erilaisilla kaskadikytkennöillä saadaan vieläkin paljon suurempia. Tosiaan niitä rajoitteita ei ole. Tuleeko sulla jotain muuta mieleen, mitä nyt tästä kokonaisuudesta tai hybridlämmityksestä puheen ollen haluaisit mainita tai sanoa? No tässä kohteessa tietysti tunnusomasta on se, että vaikka tämä on niin kuin useiden satojen kilowattien lämmön tarve tässä, niin ollaan kuitenkin niin kuin tämmöinen järjestelmä tehty ilman maalämmön hyödyntämistä, että se ei ole yhtään kaivoa porattu. Voisi toki porata, mutta tälle alueelle ei saa, mutta tämä tekniikka sinänsä sekä tämä lämpöpumppu niin sallii sen, että sinänsä tuollainen laite on siinä mielessä hybridi, että siihen voi yhdistää aurinkopaneelit ja ulkona pyörivät ulkoyksiköt, mitkä ottaa ilmasta lämpöä, ja sitten tosiaan nämä katolla olevat laitteet, mitkä siellä on nyt, ja sitten ne on niin viisaita vehkeitä, että ne osaa käyttää sen energian ensin, mikä on kaikkein kustannustehokkainta. Ja sitten meillä oli tosiaan tämä öljy- ja kaasukin Kyllä, ne on vielä vaihtoehtona, että näihin maailman aikoihin, kun ei tiedä, että mikä on tilanne 5 vuoden päästä energian hintojen saatavuuden ja näiden kanssa, niin ei se tyhmä ole varautua sitten monenlaisiin vaihtoehtoihin. Tämä on varmaan tämän huoltovarmuuden kannaltakin järkevää, että sulla ei ole niin kuin, ikään kuin kaikki munat samassa korissa. Joo, se on nimenomaan se on näin, että ja sitten kun on kaasu- tai öljylaitteet, kun ne on hyväkuntoiset, niin miksipä niitä sitten hävittämään. Jes, hyvä. Kiitoksia, Petri. Kiitos.